Mikä homma? Hellurei ja oikein lämpimästi tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Meikäläinen on ja tämä on Mikä homma? Joku YouTube-video. Kävin ja Niagarassa katsomassa ton Toni Kurkimäen ohjauksen tosi tapahtumiin perustuvan elokuvan Lapua 1976. Ja tosiaan vuonna 1976 Lapuella tapahtui tämmönen patruunatehtaan räjähdys, jossa menehtyi 40 ihmistä 35 naista ja 5 miestä ja just Lapua ei mikään hirveän iso kaupunki on, niin tämän onnettomuuden vaikutukset oli valtavat kaupungille, kun suurin osa kaupunkilaisista menetti jonkun läheisen siellä onnettomuudessa. Itellä ei muistikuvia tästä onnettomuudesta ole, koska synnyi vasta 14 vuotta tämän jälkeen ja niin muistan kuitenkin lukeneeni tästä tapahtumasta ennen, ennen joku tästä julkaistiin, että tästä mitään elokuvaa tulee, että joo, todella tuhoisa ja tuhoisin tota, sodan jälkeinen onnettomuus Suomessa, että joo, karsee homma. Käydään aluksi ja mä miettii läpi ilman spoilereita ja varoittelen sitten etukäteen, kun niitä ruvetaan käsittelemään. Tietty tässä nyt pieniä spoilereita tulee kumminkin jo nyt tässä kohtaa, kun vähän avaan tätä tarinaa, mutta joo. Elokuvan pääroolleissa nähdään Konsta Laakso ja Linnea Leino, jotka vetää kyllä oikein hyvät roolit, tykkäsin. Tykkäsin heistä kyllä tosi paljon ja ihan hyvä kemia heillä oli myöskin keskenään. Tämä elokuvahan on tämmönen rakkaustarina ennen tätä katastrofia ja niin, siinä mielessä tuli hieman mieleen joku Titanic, tämmönen kotimainen pienempi versio siitä jättituotannosta. Ja oon hieman lukenut, että joku pitää vähän liian siirappisena tätä rakkaustarinaa tässä näin, mutta. Itelle kyllä toimi, että ehkä olisin kaivannut vähän enemmän vielä, että näihin hahmoihin olisi syventynyt, mutta heistä kyllä välitti tarpeeksi, että heidän tarinansa oli kyllä mun mielestä oikein toimiva ja kiva, että, et just, no mennään pian spoilereiden kanssa siihen, mutta joo, vahvoja näyttelijäsuorituksia ja tosiaan tässä ei mikään superiso iso budjetti ollut, että oli vähän päälle miljoona, no joka on huomattavasti enemmän kuin tällä tota YouTube-kanavalla tämä budjetti, mutta, mutta kuitenkin ja Just kiinnosti etukäteen, että miten se reäytys on toteutettu, että miltä se näyttää. Että jos se ei ole vaikuttava, niin se vie aika paljon elokuvalta pois, mutta mm, se oli hyvin nopea kohtaus, niin kuin totta kai se itse onnettomuuskin on mennyt, mennyt, mutta tota, yllätyin, se näytti todella hyvältä. Että se oli, siinä oli semmoista niin kuin ison maailman meininkiä meikäläisen mielestä, että tykkäsin, toimi, toimi todella kivasti. Mutta muuten tässä on muutamia tämmöitä hetkiä, milloin tämä budjetti vähän paistaa läpi valitettavasti. Ja samoin käsikirjoituksessa on niin kohden mun mielestä vähän, vähän heikkouksia, että just, näin mä vielä spoilereihin, mutta kumminkin, kumminkin tota Ja siellä näkyy vähän myöskin niin kuin, se budjetin vähäisyys, että siellä on just pelastusoperaatiota, joka mun mielestä ei niin kuin napannut ollenkaan mukaan, Se oli jännä, koska oli siinä kohtaa jo mukana tässä niin kuin meiningissä ja tykästynyt hahmoihin, mutta sitten se pelastusoperaatio ei ollut mitenkään. Se jotenkin näytti liian halvalta ja mun mielestä se oli jotenkin rytmitetty huonosti ja leikattu huonosti. Et se ei niinku, muuten laadukkaassa elokuvassa se oli niinku harmillinen, että sitten se lopun kliimaksi, niin se ei niinku ihan, ihan mun mielestä kyllä toiminut. Ja jopa niinku ihan, en kattonut kelloa, mutta oli vähän semmoinen, että mitä, niinku, että mennään se jo, niinku, että jotain. Hmm. Muuten tämä teknisesti näyttää mun mielestä tosi hyvältä. Että tässä on hienoa kuvausta, toimii oikein hyvin, jos ei sitä loppua lasketa tätä pelastusoperaatiota. Ja tämä myöskin tämä 70-luvun ajankuva on tänne kyllä hienosti tuotu ja oli kiva niin kuin vähän katella aina, kun oli joku huoneesta tämmönen pitkä otto, niin sitten tota vähän bongailla kaikkea, että mitä siellä on. Hienon näköinen, hienon näköinen pistora siellä, mutta kaikkea tämmöistä niin kuin tosi pientä juttua oli kiva bongailla ja just tuli mieleen oma mummula. Ei siellä ihan oransseja seiniä ollut, mutta jotain tämmöitä 70-luvun tavaroita kyllä varmasti löytyi sieltä ja oli jotenkin semmoinen, joo, oli kyllä oikein kiva. Sitten mulle vähän ehkä ongelma oli myöskin, no tää nyt on vähän hölmö, koska tää on täysin perusteltu, että tässä käytetään tätä murretta, mutta en mä tiedä. Jotenkin itselle se oli niin vierasta ja sitten siellä oli jotain muutamia semmoitteita sanoja, mitkä kuuluisia murteeseen, mulle nyt ei yksittäisiä nyt en viittynyt kirjailla siellä elokuvissa ylös tai mitään, mutta oli muutamia, jotka oli vähän silleen, hm? okei, okay. se oli vähän hassun kuuloinen jossain vakavassa paikassa, että en mä nyt oikeasti naurin, mutta jotain oli tämmöitä kohtauksia, missä käytettiin jotain tosi hölmön kuulosta sanaa, ja sitten oli vähän silleen, hm? ja en mä tiedä, jotenkin muutenkin, niin mä ymmärrän, että se totta kai pitää tehdä tällä Etelä-Pohjanmaan murteella, korjatkaan, jos on väärässä murteesta, mutta muistaakseni se oli, oli näin, mutta tota, mm, en mä tiedä, jotenkin vakavissa kohtauksissa välillä huomasi, että, tai oikeastaan missä vaan dialogin pätkässä, että vaikka näyttelijät vetää uskottavasti ne ja varmasti ollut kova työ harjoitella tätä murretta, niin se oli jotenkin itselle semmoinen tosi vieraanottava, että, ja just aiheutti tahattomia koomisia hetkiä välillä, mutta niin, tämä nyt on vaan mun mielipide, mä veikkaan, että ei tämä niin suurimmalla osalla haittaa, mutta mua jostain syystä häiritti ja mä nyt halusin sanoa se. Pakko nostaa myöskin tää elokuvan musiikit, ne toimii yhtä kohtausta lukuun ottamatta. No kyllähän voi paljastaa, että täällä on myöskin tämmönen niinku hautajaiskohtaus, koska kaikki tietää, miten tämä tarina niinku päättyy, että siellä kuolee ne 40 ihmistä, niin siellä oli jotenkin outo se valinta, mutta sitten oli tämä ikuisuuskappale, minkä esittää Michael Bleu, niin olipa ison biisi. Oli tosi siisti biisi. Että se alkoi heti soimaan lopputekstien alettua ja ymmärtääkseni se on tehty tätä elokuvaa varten. Voi korjata myöskin tuohon alle, jos on väärässä, mutta se oli wow, todella, todella upea. Upea kyllä biisi, että varmaan tulee lisättyä kyllä jollekin soittolistalle, että hieno, hieno tunnelma biisissä ja hienosti vedetty biisi ja hienosti tehty biisi kaiken puolin. Tosiaan näyttelijät toimi kyllä tosi hyvin. Konsta Laakso, en ole nähdä mitä hänen roolejansa oli tuossa Oma maa-elokuvassa, mutta sitä en ole katsellut. Muutama vuosi takaperin nähtiin tota pääroolissa. Pitäisi muutenkin kurkkaa enemmän näitä kotimaisia, mutta pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Ja Linnea Leino on kyllä yksi valovoimasimpia suomalaisnäyttelijöitä tällä hetkellä kyllä. Että mä tykkäsin valtavasti hänestä tuossa Tytöt, tytöt, tytöt-elokuvassa ja sanoinkin podcastin höpöttelyissä, että mulla tulee jotenkin hänestä mieleen tämä Ruuni Mara, että, ö, joka on loistava näyttelijä. Tota, yksi mun suosikeista, niin sit jotenkin sitten, kun hänet, ö, hän jotenkin muistuttaa ulkoisesti häntä ja tälleen näin, niin en mä tiedä, mä oon jotenkin ollut heti niin kuin innoissani tästä näyttelijästä ja molemmat näistä vetää kyllä roolinsa hienosti. Sitten on myöskin Hannu-Pekka Björkman, joka on kyllä aina että se ei kyllä koskaan yllätä, että hän toimii. Ja niin hän toimii myöskin tässä elokuvassa tämän tehtaan johtajana ja tämän Linnea Leinon esittämän hahmon isänä. Mutta joo, mennään pikkuhiljaa noiden spoilereiden pariin. mä ihan pidin tästä elokuvasta. Tässä oli hyviä hetkiä, mutta, mutta, myöskin sitten vähän niitä heikompia. Että mun mielestä tämä oli ihan hyvä, hyvä leffa kyllä. Että Käykää ihmeessä kurkkaamassa joko elokuvateatterissa tai sitten kotona ja laittakaa sitten tuohon alle kommenttia, koska nyt mennään spoilereiden pariin ja niin, varoitukset on nyt annettu. Tosiaan elokuva kertoo tästä Matista ja Kaisasta ja öö, he on tämmöinen pari, joka on niin nuorena seurustellut 16-vuotiaana, kunnes tämä Kaisa tulee raskaaksi ja tota, sitten Matille, Matti on siinä käsityksessä, että tämä on keskeytetty tämä raskaus ja sitten tota, tätä käydään vähän takautuvasti sitten läpi. Mm, niin Kaisa on ollut sitten pitkään poissa Lapuolta asustelu Helsingissä ja sitten kymmenen vuotta myöhemmin, kun nämä nyt on sitten 26-vuotiaita nämä päähenkilöt tässä näin, niin hän palaa kaupunkiin ja niin, hänellä on siellä uusi miesystävä, tämmöinen lääkäri Seinäjoelta ja ö, tämä Matti työskentelee sitten palomiehenä ja on myöskin täällä patruna tehtaalla töissä ja samoin myöskin Kaisa on täällä tehtaalla sitten aloittelemassa töitä ja hänen isänsä tosiaan tämä Hannu-Pekka Björkmanin esittävä kaveri kaverini niin on tämän tota, tehtaan johtaja. Siinä on vähän semmoista kielletty rakkaushommaa, että tämä tota, Kaisan isä juttelee Matille ja koittaa saada sen niin heti estettyä sen jutun ennen kuin se uudestaan lähtee käyntiin ja, äm, Joo, mun mielestä niinku alun draama toimi tosi kivasti. Sit täällä Matilla on tämmönen tota äiti, joka kärsii muistiongelmista. Tää on varmaan Alzheimerin tauti siinä. siinä Ja hän sekoittaa usein Matin, hänen isänsä, joka on menehtynyt aikaisemmin. Ja siellä on useita mun mielestä pieniä kivoja kohtauksia, kun tää äiti, äiti sitten käy niinku lähtee kauppaan ilman, että tietää, mihin on menossa. Niin ne oli mun mielestä tosi hienoja hetkiä tässä elokuvassa. Ja... Mm, tässä on jonkin verran huumoria tässä elokuvassa, se toimii vähän vaihtelevasti. Täällä on tämä tota, Matin juoppo, juoppo tota, veli, ja siellä on muutamia ihan, ihan kivoja, semmoitteita hassuja hetkiä ja, ja tälleen näin. Ja, niin, sitten vähän tätä Matin palomiesjuttua, elokuva alkaa tämmöistä kohtauksesta, missä pelastetaan tämmöistä pientä yksivuotiaista poikaa palavasta omakotitalosta, ja Mun mielestä se oli aika kiva, että se Matti oli siinä kohtaa, hän tippuu lattian läpi, kun hän etenee liian nopeasti, hän ei ole tehnyt tätä savusukellusta aikaisemmin, ja mm, sitten hänen palomieskaverinsa joutuu hänet pelastamaan, ja hän sitten niinku, vähän niin pakenee paikalta, kun hän ei saa niinku pelastettua kumpaakaan, ei tätä lasta, eikä tätä hänen kaveriansa siellä, ja mun mielestä se oli aika kiva esittelyhahmolle, että liian usein ne on semmoitteita tarinoita, nämä palomiestoorit, että ne vaan pelastaa kaikkia, ne on niinku täydellisiä, mutta hänessä oli tietyt, tietyt, tietyt tämmöitteet niinku heikkoutensa myöskin mun mielestä, joka oli sitten tämän hahmon rikkautta sitten taas. Mun mielestä Patruuna patruunatehdas oli myöskin mielenkiintoisesti kuvattu, että ö, ehkä olisi hieman enemmän voinut tutustua näihin hahmoihin, ketä siellä menehtyy, mutta heidän lyhyt aikaansa ruudulla oli mun mielestä tosi hienosti tehty, että ne oli jotenkin tää tota, kun nämä naiset siellä käy läpi niin näitä vähän, mitä siellä tehtaassa pitäisi parantaa ja juttelee muutenkin siitä tehtaan arjesta, niin ne oli jotenkin tosi aidon olosia ne keskustelut. Että, ja niistä välitti niistä hahmoista. Teki mieli mennä niiden kanssa. Että se oli mun mielestä tosi onnistuneesti tehty. Että ei ollut itselle tuttuja näyttelijöitä siellä, mutta, mutta tota, joo, todella hienosti roolitettu kyllä näiltä osin. Sitten tosiaan selviää pikkuhiljaa tälle Matille, että Kaisalla onkin salaisuus, nimittäin öö, jossain kohtaa tämä tehtaas nähdään tämmöinen lapsen kuva hänen pukuhuoneen tota, kaapin seinällään, kaap, no kaapissa, ja hän kertoo työkavereille, että hän on hänen kummityttönsä, tämmöinen kymmenenvuotias tyttö, mutta kymmenen vuotta sitten on tapahtunut jotain muutakin, ja kyllä vain, tätä raskautta ei olekaan keskeytetty, vaan hän on tota, käynyt synnyttämässä tämän lapsen ja antanut hänet adoptoitavaksi ja on sitten itse ollut myöskin tämän lapsen elämässä sitten kummitädin roolissa. Ja mä en oikein ihan varma, mitä mieltä mä olin siitä. Että jotenkin se, miten tämä Matti ottaa tämän uutisen, niin se oli jotenkin oudon kevyt. Totta kai se mullistaa hänen elämänsä ja hän myöskin puhuu ennen tätä paljastusta, että, niin kun, että miltä hän olisi näyttänyt tämä lapsi, että jos se ei sitä olisi keskeytetty ja Mut... jotenkin se oli niin... niin kuin, kumminkin raju valhe pitää sisällään tältä Kaisalta. Et mä vähän yllätyin siitä, miten se Matti oli niin, niin ja, ja tälleen näin, että miettii, että olisi niin oman lapsen elämästään ensimmäistä kymmenen vuotta pois, niin, niin, tota... niin. Mutta ei se mun mielestä ollut ehkä sitten käsikirjoituksen heikko, että mä vastin ihan täysin niin kuin... ehkä... Niin. Ite olisi reagoinut samalla tavalla, mutta ei se nyt, ei se nyt mua haitannut, mutta tuli silleen mieleen tässä kumminkin. Sitten oli tosiaan tää lääkärimies sitten tällä Kaisalla tässä näin ja mm, joo ihan tykkäsin. Mä jotenkin oli, mun mielestä se on ihan kivasti, kun on joku tämmönen, että on tämmönen rakkaustarina ja sitten siinä on niinku joku muu joutuu osalliseksi tätä heidän rakkaustarinaansa ja tavallaan, että siitä kolmannesta hahmosta ei tehdä mitään niinku pahista. Niin se oli mun mielestä kiva, Aluksi, mutta sitten hän paljastuu, tai totta kai kun hän saa nämä uutiset, kun tämä Kaisa on lähtemässä ilman mitään ilmoitusta pois, niin hän sitten huitaisee Kaisaa, tämä lääkäri ja tälleen näin, että mun mielestä se on ihan kiva välillä sitten, että olisi, olisi niin silleen, että, että hänestä ei tehtäisi semmoista vihattavaa hahmoa, että hänen luotansa on pois päästävä vaan, niin kuin, että hän ei nyt vaan rakastunut häntä ja näin näin edespäin. Ja mun mielestä tämä Kaisa-hahmo oli aika, aika kiva sille ja hyvin semmoinen... Samaistuttava tai niin, jotenkin toi naisen asema siihen aikaan, aikaan että just isä on tehnyt nämä hänen iso päätöksensä, kuten sen tota, tota lapsen suhteen silloin aikoinaan ja oikeastaan isä on naittanut hänet tälle lääkärille ilman oikeastaan hänen niin kuin, suostumusta, mutta ei hän ole koskaan uskaltanut sanoa näistä asioista. Ja, ja se on mun mielestä myös tosi toimiva kohtaus, kun nämä neljä sitten istuu täällä. Niin, siellä on se Hannu-Pekka Björkmanin esittämä tehtaanjohtaja kautta isä ja sitten on tämä lääkäri ja sitten tämä nuori pari Matti ja Kaisa ja siellä on mun mielestä tosi hienoa, hienoa huutamista, että tykkäsin kyllä, kyllä oikein, oikein, paljon. Se oli hieno dramaattinen hetki siinä elokuvan aikana, että tosi, tosi laadukas kohtaus ja niin, sitten pikkuhiljaa elokuva etenee siihen, että nämä Matti ja Kaisa kertoo, että he on niinku lähtemässä kaupungista, mutta tekee vielä nämä viimeiset työvuorot täällä tehtaalla ja sitten posahtaakin. Ja, tota, tosiaan se räjähdys mun mielestä on tosi hienosti tehty. Tää Kaisa on täällä rakennuksessa, mikä räjähtää ja Mattihan sitten tota, palomiehenä tulee, tulee sinne sitten niinku tekemään pelastustoimenpiteitä. Ja tämä oli mun mielestä niinku heikoin kohta sitten tämä raunioista ettiminen. Et se oli jotenkin, No ase ei näyttänyt niin hyvältä, ja siinä ei jotenkin mun mielestä jännitys toiminut niin hyvin kuin mitä olisi odottanut. Et se oli jotenkin upea hetki se räjähdys, mutta sitten sitä seurannut, no siinä oli myös se ja ihmisten reaktiot oli mun mielestä mielenkiintoisia ja hienoja, mutta sitten ne itse pelastustyöt, niin se palomiesseikkailu siellä ei ollut mun mielestä niin vakuuttavaa. Ja se jotenkin, siinä näki, näky näkyi tosiaan tämä elokuvan budjetti sitten myöskin toi, että sieltä löydetään useita kuolleita ja tota, muutamia selviytyneitä, ja sitten, mä en tiedä, toimiko se raaman kannalta niin hyvin, että tämä Kaisa löydetään sieltä, mutta se löytäjä ei ole tämä Matti. Ja hänet niinku kuljetetaan siitä sairaalaa ja vähän on semmoinen, että okei, hän, hän taitaa selvitä, selvitä, siitä ja tota, Matti käykin sairaalalla ja tutkii myöskin näitä kuolleita, kuolleita että onko hän, hänen rakkaansa siellä heidän joukossaan ja mm, sitten hän joutuu myöskin menemään toiseen kaupunkiin, kun osa uhreista vietiin Seinäjoelle ja Sieltä hän sitten löytää rakkaansa kuolleena ja... Mm, niin, mä en oikein tiedä tykkäsiks mä tästä ratkaisusta lopulta, et... Se ei jotenkin onnistunut koskettamaan mua, et kun mä olin täysillä... Mä olin jotenkin tosi hyvin mukana tässä heidän rakkauselämässä, nyt toi kuulostaa tosi hölmältä, mutta mä olin niinku mukana tässä heidän tarinassaan, että mä tykkäsin, tykkäsin tästä rakkaustarinasta. Mut jostain syystä se loppu ei oikein onnistunut koskettamaan. Et oliko se sitten se pitkä pelastuskohtaus, ja tälleen näin, että se ei, ei sitten oikein toiminut. Voi no. olla se, että se on niinku syynä. Ja sitten myöskin vähän toi rakentelu, että olisiko se ollut parempi sitten, että tämä Matti olisi löytänyt, löytänyt hänet ja, ja tälleen näin. Ja joo, sitten täällä nähdään myöskin tämä hautajaiskohtaus sitten. Ja itse Kekkonenkin tota, käy paikalla vierailemassa. Ja... Hyvin oli kyllä kästetty, en, en tiedä, kuka näyttelijä oli kyseessä, mutta joo. Meni kyllä läpi Kekkosen roolissa. Mun mielestä nämä hautajaiset oli hienosti tehty, tämä oli hienosti kuvattu ja siellä oli hyvä tunnelma, mutta sitten tämä musiikkivalinta tässä ei mun mielestä toiminut niin hyvin ja myöskin se, että sillä lähdettiin sitten niin kuin ylöspäin tota, siirtämään kameraa sille, sille korkealle ja näkyy nämä -arkut. Ja tämä on kaiken joku tämmöinen kuva, mikä on siihen aikaan ollut uutisissa, ainakin näin ohjaaja, ohjaaja kertoi, että hän halusi päättää juuri tähän kohtaukseen tai tähän kuvaan tämän elokuvan. Sitten elokuvan lopussa ennen näitä hautajaisia on myöskin hieno tämmöinen monologi, Heikki Kinnuselta, joka esittää sitten Mattia vanhempana, joka nykypäivänä kertoo sitten tätä tarinaa, oliko se sitten hänen lapsen lapselleensa. Ja just siinä käydään mun mielestä oikein tyylikkäästi läpi sitä, että ja koskettavasti läpi, että kuinka paljon tämä onnettomuus merkkas tälle kaupungille ja kuinka järisyttävä, järisyttävä juttu se oli, kun niin useita lapsia jäi orvoksia, niin menetettiin paljon puolisoita, ystäviä, lapsia, niin, joo, se oli mun mielestä tosi, tosi kivasti tehty, ja... Niin, elokuvan... Mm, vähän jätti semmoista ristiriitaista fiilikset, että elokuvan alku toimi, toimi todella hyvin, myöskin tää räjähdys, mutta sit se loppu ei ihan niin hyvin, että jotenkin se hautajaskohtausten musiikkikin tota vähän sitten söi, söi tältä, että jännä niin kahtia kahtiajakoiset fiilikset, että mä sanoisin jopa, että se olisi niinku kolme ja puolta tähteä se alkuosa ja sitten 2.5 se loppuosa. Eli annetaan kokonaisuutena tälle kumminkin kolme tähteä. Ja, joo. Sitten oli myöskin hauska tosiaan, täällä Niekarassa oli elokuvan jälkeen tota, vastaamassa yleisön kysymyksiin elokuvan ohjaaja Toni Kurkimäki sekä pääroolissa nähtävä Konsta Laakso. Ja joo, se oli kiva, se kesti aika pitkään itse asiassa, se oli joku 40 minuuttia suunnilleen siinä elokuvan päätyttyä, että he tuli hieman kertomaan, että mistä elokuva sai alkunsa ja, ja näin, ja sitten yleisö heitteli kommentteja ja kysymyksiä, ja jotenkin tosi mukavan olosia kavereita, että vähän, vähän, tuli jopa semmoinen fiilis, että tekisi mieli vielä nostaa niin vaikka kolme ja puoleen tai neljään tähteen pelkästään sen, sen niin tapahtuman johdosta, Et se oli jotenkin, jotenkin tosi sympaattisia kavereita, ja Myöskin mitä tämä ohjaaja kertoi tämän elokuvan synnystä, niin että kuinka siihen haettiin enemmän rahoitusta ja sitten piti tehdä pieniä kompromisseja. Ja juurikin toi, että mun mielestä se oli, se oli tosi kiva, että... Öö, no se ei ole kiva, että elokuva on saanut vähän ristiriitaista tota, arvostelua tai just tuommoista kahta kolmea tähteä aika paljon, mitä kurkkasin. Mutta sitten, että tämä on ollut tosi tärkeä elokuva tuo paikkakunnalla ja semmoinen terapeuttinen kokemus ja öö, kerrottiin just siitä, että kuinka kuinka monet on tullut jutteleen tämän elokuvan jälkeen ja pitänyt tätä tärkeänä elokuvana. Että se niin myöskin nostaa tämän elokuvan arvoa, vaikkei tämä ehkä elokuvana sitten... Niin kuin... no on tämä hyvä elokuva, mutta, mutta, kumminkin. Ja joo, oli kyllä kiva. Itsekin pääsin yhden kysymyksen sinne heittämään. Mä en ollut ihan varma saako sitä kuvata koko, koko hommaa, niin mä en sitten kuin pienen pätkän kuvitukseksi tänne näin ottaa mukaan. Mutta, mut joo, se hieman tosta, että mitkä on suosikki niin suosikkivaiheita niin tuotannoissa tuotannoissa heille, että onko se se alkutyö vai tota, kuvaukset vai jälkityö vai mikä. mikä. Ja tota, just oli juuri se itse, itse kuvaaminen ja ö, ohjaajalle sitten oli monia, monia hetkiä kyllä, että ne itse kuvaukset ja sitten myöskin se, että kun hän on käsikirjoittanut tää elokuvaa, jota tehtiin todella pitkään, oliko se 12 vuotta, niin myöskin se, että kun he, tota, hän näkee ensimmäistä kertaa, kertaa tota, mm, elokuvan niin kuin, tai niin kuin nämä hahmot heräävän henkiin näiden upeiden näyttelijöiden toimesta, niin se oli ainakin. Ja samoin tämä kutsuvierasnäytös oli ollut ohjaajalle merkittävä, että oliko se ollut Seinäjoella ja hänen isänsä oli myöskin ollut siellä, siellä sitten mukana ja hänen isänsä oli myöskin ollut tuolla tehtaalla töissä räjähdyksen aikoihin. ja hän oli myöskin ollut neuvomassa tässä näin. Ja, joo, jotenkin jäi tosi hyvä fiilis kyllä tästä näistä, kun he kävi kertomassa elokuvasta, että jotenkin tosi, tosi, kivaa juttua oli siinä, niin ja sai arvostamaan elokuvaa vielä enemmän, enemmän kyllä, että joo. Ei mulla ole nyt varmaan mitään muuta tällä kertaa höpöteltävää tästä elokuvasta. Mites mennä, kun mennä katsomaan elokuva? Jos oot kattonut, niin laita ihmeessä alle kommentti, että mitä mieltä olit elokuvasta. Jatketaan ihmeessä höpöttelyitä tuossa alhaalla. Ja alta löytyy myöskin linkkejä joka paikkaa, mistä mikä homma löytyy. Podcastia aina keskiviikkoisin ja tota, ensi niin, keskiviikkona höpötellään hyvän ystäväni Timon kanssa elokuvasta Armageddon, joka tota, oli itselleni aikoinaan ainakin tärkeä elokuva, mutta kuinka kävi nyt? Se selviää keskiviikkona. Ja tuossa alhaalla on myöskin linkkiä Instagramiin, Facebookiin, sitten Discordiin, ja sivustolle leffamedia.fi, jossa on useita sisällöntuottajia, joita kiinnostaa elokuvat ja tv-sarjat. Ja sinne on alkanut mun mielestä vähän nyt tulemaan myöskin tästä elokuvasta höpinää, että tota, käykää ihmeessä katsomassa myöskin muiden mietteitä elokuvasta. Ja mm, niin, sitten meikäläinen kuuluu myöskin tuohon top tusinaan yhdessä Sami ja Miikan kanssa ja listaillaan viihteellisesti eri juttuja. Ja se on ollut hauskaa. Käykää ihmeessä ottamassa myöskin haltuun siinä myöskin. Siinä myöskin. Tuossa alhaalla myöskin linkkiä sinne ja joo, ei kai mulla muuta. Niin joo, että halutessanne voitte myöskin painella tuosta alhaalta tilaa tykkää ja kellonappia, niin näette kun tulee uusia videoita ja tilaamalla kanavan autatte kanavaa kasvamaan ja olen siitä todella kiitollinen. Ja niin, mitäs nyt tää, tää tehdessä oli, oliko 394 tilaajaa taisi olla, että hyvin lähellä ruvetaan olemaan 400 tilaajaa ja jee, yeah, kivaa, kiitos. Mennään näillä eteenpäin. Todella iso kiitos just sulle, kun katselit tämän videon. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa päivää sinne sunta ja paljon kaikkea hyvää. Meikäläinen on ollut ja tämä on Mikä homma? Joku YouTube-video. Palataan ens kerralla. Moi. Mikä homma?